Sampo. Kalevalan keskeisin ja huimin seikkailu, miekan ja kanteleen laulu. Sampo, tarinoista mystillisin, jonka arvoitusta ei kukaan ole kyennyt ratkaisemaan, saapuu nyt valkokankaille loisteliaana värielokuvan. Mutta niin kuin koski syöksee kuohujaan ja niin kuin tuuli kiitää levottomana ikihonkien latvoissa, niin palaa myös levottomana nuoren Lieto Lemminkäisen veri seikkailuihin ja vaarojen teille. Tuolla Pohjola pimeä, mahtavan louhen valtakunta. Joko on meille Sampo saatu, kalkuteltu kirjokansi? Jo tuli totinen turma. Lähtekämme Pohjolahan, päivä tuolta päästä nähdään. Ylös miehet miekkoinensa, kansa kaikki kalpoinensa. Kalevalan miekkamiehet, sieltä saapuvi satoja, tunkevi tuhatlukuja. Kohta aurinko kohoat, päivä kaunis kalliosta. Satu Sammosta, valtava elokuvaelämys kaikille.